kiva bugi. Eli mä en ota yhtä stormidamakea. Mä pelaan mun kaverin kanssa, sen äänet ei kuulu, kun mä kuvaan puhelimella. Mut siis niinku... Mä en ota yhtä stormidamakea. Ja joo, tää on aika OP juttu. Tää ei toimi joka pelissä, mutta siis niinku tää on ihan OP juttu. Tää on niinku Go-Quarteri. Tää toimii vaan Go-Quarterissa. Ja tää on ihan sika hyvä juttu, koska mä en ota mitään damakea. Ja väliä mä puhun jotain ihmeellisen, mä puhun todennäköisesti mun kautta. Katso mua kattoo, koko servu. Mennä käy kattomassa, kattooko kaikki mua? Että onks kenelläkään noita yhtään kattoja niinku? Ja kattooko noita mun vihuja ketään? Ja mennä, mä tos nipun täällä. Mennä, mistä täällä on snipu? Mä en löyvä snipua. Täällä. Mä oon tommonen. Sit mennään sniputtaille tätä. Sit miettii, että missä mä oon. Oi vitsi, tää vielä tappaa, mut hei äijät. Ei tarvii ihan noitte noin kovaa. 6 sekkaa, että peli loppuu. Let's go. Et vinni. Saadaan ainakin ilmanen voitto nytte. Let's go! Voitto! Let's go! Ilmanen voitto! Mennään seuraavaan roundiin! Sä et pääse siihen tiimiin! Mä näen sut tuolla! Mä en antanut sulle mitään asetuksia. En mä antanut sulle mitään asetuksia. Oh my. Kaikki halus tulla mun tiimiin, koska mä tulin tänne. Ihan sama, enkä mä pärjää nyt näillä. Mä teen tälleen, mä jätän itellä vaan haulika. Sai mun settikseen takia. Mut muista, se ei oo mun vika, koska sä ite halusit mun settingsit. Ja edelleen ei mitään stormidamakea, let's go! Eikö aijaa vaan tonttuja tänne afkaamaan ja... Katotaan mitä sitten niinku... Joo. Mä kuvasin yhden videon jo tästä, mutta se meni pieleen, kun mä aloin sitten ottaa tästä stormista damakea. Kerran kun mä sain tän nyt videolle. Ja mua vaan kattoo pelaajat. Let's go. Katsotaan osuuko mun heidän. Oh, kuolin. Oh my god. Mitä? Mä en voi kuolla, jos joku tulee vaan haastamaan mua. Siis mun sydän pamppaa oikeesti 1100. Oh my god. I have no idea what's going on there. Onks se vielä elossa? Mut meinas tappoi semmonen vihreä superherra. Oh my god, mun sydän pamppasi ihan superlujaa. Oh my god. Mä teen tämmönen. Mä tiedän mitä mä teen. Mennään tuolla raksaa ei vielä. No niin, let's go. Joo, täällä pitäisi olla. Let's go. Mä teen tänne tämmösen jännän jutun. Mä ehkä saatat jo arvata. Joo. Jos sä katot mua, niin sä saatat jo arvata, minkä mä teen.
out. Näetkö ton minkä mä... Näetkö ton minkä mä tein siis? Tänne. Okei, no. Joo, tosta se... Joo, mennään vähän kauemmas, joka... Mut siis mä en tiedä, että mikä settings se on, että mä en niinku... Niin. Et mä en tiedä, mikä settings se on, että se tekee ton jutun.